Hyvää päivää Kurikkaliven katsojat. Me ollaan täällä Kurikan torilla ja mun vieressä on Topi Kosunen. Ja hän on aloittanut tällaisen NY-yrityksen. Ja sä voisit vaikka näin alkuun kertoa vähän siitä sun yrityksestä, että mikä sen nimi on ja mitä se tekee. Joo, eli tosiaan kyseessä on valokuvausyritys, Kosunen valokuvaus NY nimellä. Ja pääideana on se, että mä teen niinku valokuvauskeikkoja ihmisille, ketkä niitä tarvii. Häätapahtumia, hautaistapahtumia, kissavalokuvauksia, koiravalokuvauksia, siis ihan mitä tahansa YÖ-kuvia, siis kaikki mitä nyt voi oikeastaan kuvitella, mitä nyt ikinä asiakas tarvitseekaan. Ja joo. Se on pääidea, eli erittäin simppeli. Omaa liikettä ei vielä oo, mutta sekin ehkä joskus tulevaisuudessa sitten on mahdollista. Joo, no tää on nyt ilmeisesti sun niinku tämän kesän kesätyö, että sä teet tätä niinku koko kesän nytte. Aiotko sä jatkaa tätä kesän jälkeen tätä yrityksen harjoittamista? Mikäli aikaa siihen vaan on, että nyt tosiaan alkaa lukiossa kakkosvuosi, eli aikaa viiva vuosi, mutta kyllä mä ajattelen, että niinku ajan, miten nyt on aikaa, niin varmasti aion. Ja sitten toki tämähän loppuu nyt sit vuoden lopussa. Tämä kestää tämän kalenterivuoden 2020, jonka jälkeen mä sitten varmaan perustan toiminimeksi tämän, tai vaihdan tämän toiminimeksi niin sanotusti. Joo, no monille ihmisille voi olla vähän epäselvää, että mikä tämä niinku NY-yritys periaatteessa on, niin selitätkö vähän tätä, niinku, että ensinnäkin mistä se on lyhenne se NY ja niinku millaisia nämä niinku NY-yritykset on verrattuna muihin yrityksiin? Joo, eli NY on siis lyhenne Nuori Yrittäjyys. Ja se on semmoinen kampanja, joka, no en tiedä itse asiassa yhtään ketkä sen on aloittanut, mutta meidän koululla on siis mahdollisuus valita YR2-kurssi, joka eli lukiolla, Kurikan lukiolla YR2-kurssi, jossa perustetaan siis sit tämmönen oma NY-yritys, joka on täysin riskitön, eli tää ei sido sua tavallaan mihinkään, tää voi lopettaa ihan silloin milloin haluaa, ja tähän ei ole pakko laittaa rahaa käytännössä ollenkaan. Muuta kuin tietenkin sit, yrityksen pyörittämiseen vaadittavat rahat, mutta se nyt on luonnollista. Ja kestää, sen saa valita niin kuin täksi kalenterivuodeksi tai puoleksi vuodeksi ja ihan siis niin kuin tässä periaatteessa harjoitellaan yrityksen perustamista ja vetämistä niin kuin, mutta riskittämästi. Eli tää on ihan täydellinen mahdollisuus niin kuin sit mahdollisesti niille yrittäjille tai niille tyypeille, jotka haluaa olla niin kuin tulevaisuudessa yrittäjiä sitten. Eli, jep. No onko tää sun yritys saanut millaisen vastaanoton? Onko tullut paljon pyyntöjä jo ja muuta tämmöistä? No itse asiassa nyt justiin kun aloin mainostamaan tuossa juuri itse asiassa pari päivää sitten, niin vielä ei ole räjähtänyt, mutta toukokuun esimerkiksi oli kiireinen kuukausi sillä tavalla, että oli niin kuin keikkoja sillä lailla, että yritystä ei vielä oltu mainostettu, ja nyt kun yritystä mainostetaan, niin vielä ei ole tullut keikkoja, mutta kyllä mä uskon, että pikkusen kun saa mainostusta lisättyä ja näin, niin kyllä se siitä sitten lähtee. Joo. No olisiko sulla tähän loppuun vielä jotain terveisiä Kurikkaliven katsojille? Eipä mitään, jos teillä on kuvauskeikka tarvetta, niin mulle vaan viesti ja pitäkää hyvä kesä. Joo. Kiitos haastattelusta. Kiitos.